Terve vaan, tässä aloitteleva Tsuka ja Sergei Iso Roikale. Nyt mulla on ensimmäinen tsukaaminen eilen alla. Nyt mä ajattelin siirtyä isompaan pönttöön. Ja mä kulautan tän nyt niin silleen niinku jokainen mies tekee kunnon tehtävä. Niin. Ja näin tekee mestarit. Jos on isäntä, niin on isäntä. Ja jos on kuppelipoika sillä pestoliossa, niin kannattaa juoda maitoa. Ei vaan meinaa, että hei, sukat on sukaja ja kyllimeet on kyllimeitä. Nähdään.